tähän hoitajamitoitukseen, niin siitä tosiaan on loppujen lopuksi oli yhteinen tahto, että me tarvitaan mitoitus. Mutta nyt me ollaan tilanteessa, että meillä on 3200 yksityisen hoivan paikkaa tyhjänä, koska ei ole hoitajia. Jos mennään 0,7 ilman, että on lisää hoitajia, niin tämä kriisi pahenee. Meidän vanhuspalvelut on tällä hetkellä pahemmassa kriisissä kuin tällaisessa nykyajassa. Meillä on Suomessa kertaakaan ollut. Ja siksi siitä on pakko joustaa, sitä ei voi ottaa voimaan, koska meidän vanhukset olisi entistä huonommassa hoidossa. Mutta se, että se pelkkä siirtäminen ei nyt hallitukselta riitä vastaukseksi. Samaan aikaan, jos siirtää, niin hallituksen velvollisuus on kertoa meille, kun he on tämän lain tehneet, että millä se sitten vuoden päästä tai kahden vuoden päästä hoituu. Miten tämä asia ratkaistaan? Sanna. Siis nyt tuli kyllä uutinen, jos kokoomus pakittaa siitä hoitaa mitoituksesta, missä he ovat olleet myös eduskunta työssä. Juuri näin äsken sanoit. Mä näen näin, että tämä on niin hyvin käytännönläheinen kysymys. Minun mielestäni on täysin oikein, että ympärivuorokautisen hoivaan tulee 0,7 mitoitus. Minun mielestäni me tarvitsisimme myös kotihoitoon mitoituksen. Me tarvitsemme sellaiset pelisäännöt, joilla me voidaan pitää suomalaiset ikäihmistä huolta. Mä muistan elävästi ne otsikot siitä, millä tavalla suomalaisia ikäihmisiä on kohdeltu tässä maassa, ja minä en voi sitä hyväksyä. Ja sen takia me tarvitaan sääntöjä, me tarvitaan mitoituksia, me tarvitaan laatukriteereitä, ja näistä pitää pitää kiinni, jos me halutaan pitää suomalaisista ikäihmistä huolta, ja minulle se on kunnia-asia. Mutta sen sijaan se, että millä tavalla tämä mitoitus sitten tulee voimaan, niin se on sellainen asia, mitä me aidosti joudutaan tässä tilanteessa tarkastelemaan. En ole itse valmis siihen, että ikään kuin todetaan, että no, 0,7 siirtyy johonkin hamaan tulevaisuuteen, mutta voidaan katsoa, tulisiko siihen väliportaita, 0,65 ja sitten myöhemmin 0,7. Ja esimerkiksi tässä budjettiriihessä hallitus teki päätöksiä, joilla me pyrimme tähän tilanteeseen tuomaan helpotusta. Esimerkiksi tämä hoiva-avustajien koulutusmäärien lisääminen. Kyllä, eli se ei ole mitätön juttu. Kiitoksia. Eli kyllä tätä työtä koko ajan tehdään, mutta kokoomuksen vastaus on se, että ei tehdä mitään. Ei mitoituksia, ei lisää koulutuspaikkoja, ei paranneta näitä palveluita Sanna, ja jätetään meidän ikäihmiset heitteille. Kiitoksia. Ethän sinä noin voi sanoa. Mitä te olette tehneet hallitusvastuussa viimeisten vuosikymmenten ajan tämän asian eteen? Ette yhtään mitään. Ja sen Sanna, takia, kiitoksia. Tämä kriisi on nyt olemassa. Tämä riittää. Anna Petterille lyhyen kommentin tähän. Ole hyvä. Tässä vastaus on taas SDP:ltä, joka on 4 vuotta vetänyt tätä asiaa. Että mutta kun kokoomus. Nyt on SDP-vetoinen hallitus ja nyt tänään ne vanhuspalvelut on kriisissä. Kotihoidossa riutuu ihmisiä, ei ole tarpeeksi hoitajia. Tämä on teidän vastuulla nyt. Meidän on oikeus kysyä teiltä. Miten te korjaatte nämä asiat? Juuri kertoo, hyvät panelistit. Hyvä. Petteri, mitä te tekisitte, nyt, kun te ette Sanna, ole tehneet mitään Sanna, ja sen vuoksi hyvä. Tähän on pitkällä aikavälillä ajauduttu? Mitä Sanna, te olette valmiita tekemään seuraavassa hallituksessa? 4 vuotta. Hyvät ystävät, ennen kuin annan muille puheenvuoroja, ei dominoida ilmatilaa liikaa.